Mikä vitun taimen tää on? Tää oikeesti tuntuu ihan taimenelta. Hirveä ahve. Ihan hirveä ahve. Mitä tapahtuu? Jäätävä ahve. Ihan kauhean kokoinen ahve. Mitä helvettiä? Mitä? Hei. Nyt pojat, nyt on enkka-ahve. Nyt on enkka-ahve. Tulepa haavi. Tule please haavi. Oi pojat. Ei. Nyt ei oo järkeä. Nyt ei mitään helvettiä. Siis mitä? Nyt on jotain ihan käsittämätöntä. Aivan järkyttävä ahve. Joo, siitä lähtee. Sinne läks. Moro. Jes. Huhhuh. Kilo 560 ja 47 senttiä. Se oli ihan pari milliä alle 48 senttiä. Jumalauta. Toisen kerran ahve enkä tai yli kilon kalaa tähän nyt kuukkavesissä. Ai. Tuntuupa hyvältä. Ihan sekaan hyvältä tuntuu tuommoinen kala. Ihan jäätävä pölli.